Mitä te teitte eilen? Mentiin eilen löylyyn. Okei. Okay. Moi! Mitä aloittaa tää silloin moi? Mutta mä en tiedä mitä me tehdään. Moi! There. Moi! Eli tänään pidetään Jaakon kanssa kokeilla tämmösiä TikTok-viraaleja reseptejä. Mutta mä voin näyttää. Yksi jälkiruoka ja yksi pääruoka. Ja meidän itseasiassa kannattaa aloittaa sit jälkiruosta, koska se pitää olla jääkaapissa hetki aikaa. Okay. Tässä meidän ensimmäinen. Skeptical. Let's go test the sound. Cheese fudge. You're skeptical. I'm skeptical. Let's go test the sound. Our recipe is symmetric. Mut siis tää on niinku kahden aineksen tämmönen suklaa. Cottage cheese fudge. You're skeptical. Fudge. Ah, tuleeks tohon niinku cottage cheese? Joo. Ja sitten suklaata. Eli vaan kaksi ainesosaa. Ja sitten se laitetaan jääkaappiin ja sitten se pitäisi olla niinku terveellinen futke. Mikä tekee sitten terveellisen? Siinä on suklaata ja kasaraa just. I don't know. Okei, okay, let's do this guys! Meillä on Fatserin sininen. Ja sitten meillä on... Mitä? Mä vaan hakee. Yes. Näkyykö sä tänne? Ah? Ai pitääks mun pitää se näin? Okei. Ja sitten on suklaa. Ja tää on sit se pääruoka. Tai siis kunnon ruoka. Ja nyt meidän päätein. Jos me tehdään tälleen. Ametistia. Hei joo täällä. 15 tuntia myöhemmin. Kahden ainesosan futke. Jaakolla ei siis ole blenderiä tai sauvasekotinta tai niinku mitään. Ja tää pitäis laittaa hyvin blenderiin tai mitään sauvasekottimella, joten käytetään sit haarukkaa. Mä oon aina sen mun käydä. Eiks kaikki kokit aina sen ei käydä tätä? I guess. I'm not gonna do it. Missä sun haarukat on? Ei mulla on. Itseasiassa pitäis kyllä suklaa sulattaa. Okei, okay, miten se laitetaan? Ai mikrossa. Mikrossa. Mä voin pilkkoa sen. Bon appetit, baby. Tuossa on tuo kirja, Minä ja Ametisti. Okei, okay, yksi. Paljon pitää laittaa? Laita kaksi riviä. Okei, okay, mutta riittää se. Okay. Ehkä joku minuutti. Alrighty. Tää on niinku joku proteiini. Okei, okay, mitä mä teen? Hei, mulla on myös proteiinialetta. Et sun vaan lähettää. Mä en tiedä kuinka paljon. Plus, siinä videossa se sen raajuusto oli semmoista paljon mössömpää. Ja tänä tähän hirveältä. Se oli semmoista jenkkiraajuustoa. Okei. Okay. Joo, en tiedä. Nyt yritetään. Okei, okay, eli sit se muussataan ton suklaankaan. Onks tää se, mikä periaatteessa pitäisi tehdä tehosakattimella? Joo. Hyvii. Koska siitä pitäisi saada semmoista smoothia taikinaa, mutta pitäisi kestää ikuisuus. Me voidaan nopeuttaa. Mä voin laittaa tän tähän sit nopeuttaa sen. Vitsi, mulla oli tunne, että mä unohin jo. Jaakko kysyi just, että onks tää pannu. Eiks tää pannu? This is why I don't cook. I feel the rush. Olisiko sulla joku lihanuija? Mitä? Sitten on yksi vittu iso putke. Se on yleensä semmosia pikkuneliöitä. Jota se on niinku useampi. Se näyttää täältä. No, laitetaan se jääkaappiin. Jääkaappi, okei. Okei, no niin. Haluaisitko tulla vaikka tähän kuvaan? Funke on nyt jääkaapissa, joten me voidaan siirtyä pääruokaan. Joka on tänään semmonen viraali nuudeliannos, mikä on kiertänyt TikTokissa. Miksi se on viraali? No siksi, että se on kiertänyt TikTokissa. Jaa, kiitos. Sä selitit mulle teknisesti, minkä takia se on mennyt viraaliksi. Ilmeisesti se siis pitäisi olla hyvää. Niin tota. Okei, okay, tässä on näin uudelleen. Mä ostin, mutta ne oli noista niinku vääriä. Joo, Jaakon piti ostaa raamenia. Ja Jaakko osti mamas nuudeleita. It's all I know. Eli jälleen
hemmetin pienen. Kyllä se varmaan jotain tulee. Okei, mennään pannulla. Hei, tulkaa messiin. Mä niinku lusikan ja sit saaks mä sitä voita. Joo. For free. Lusikan. Ja sit veitsi, että mä saan tuntua nää vaan. Haluatko sä niinku, mulla on täällä teräviä veitsiä? Joo, semmonen veikkuu. Onks tää hyvä? Joo. Miks kaikki on tuo? Leikkuu. Au, joku pisti mua. Voita. Alentajakaljuun. Alentajakaljuun voisi olla joku Harry Potter-haamon nimi. Tää ei ole joku voita. Onks sillä joku ero? Eikö se saman näköistä? Miten nää toimii? Abracadabra. Mistä mä näet kärpäsiä niin vitusti yhä? Miks tää ei kämpä homehtuu? Sitten meidän pitää keittää vettä noille nuudeleille. Okei, okay, sen mä osaan. Mä osaan keittää vettä. Ah, täällä on kattila. Oh, täällä on se vanhoja nuudeleita. Täällä on valkosipuna ja voi paistamassa ja vesi on kiehumassa. Mä laitan se täskin pilkkoa kevätsipulia. Elikkä Jaakko pilkkoo nyt kevätsipulin valmiiksi, sitten tulee sitten siihen päälle. Laita mennä niinku tää hyvä pilkkominen. Jes, elikkä sä pilkot tuolta toisesta päästä ensinnäkin. Okei. Okay. Noi on vaan sen leafy greens. Okei. Okay. Ja semmosia ohuita, noi ihan sikapaksuja. Okei, okay. Onks nää ohi? Okei. Okay. Ja sitten, näitä ei varmaan sit, kun sä sanoit, että nää on jotenkin älyttäviä. Eli nää, meneekö nää sit tonne, mikä se oli, pataan, paistinpannu? Joo, sit lopuksi, ei vielä. Okei, ei vielä. Tää jotenkin hidas. No, koska se ei oo yhtään kovaa ollu. Aha, sul meni johonkin 12 asti. Ei noin kovaa ollu. Okei. On se niinku syyä teille? Joo, voi mä syyä. Mä tein kaksi. Okei. Okay. Mitä on mennyt kesä hyvin? Joo, sä ollut töissä. Ja... Joo, se on siinä. Rocco Beth Hornburg. Mm. Mä olin itse asiassa, mä kävin siellä Miron toimistolla, se oli ihan hieno. Siellä näkyy niinku Espoo. No niin, nyt mä voitais laittaa nää. Okei. Laitetaan tänne. Säästetään nää. Tirisi! Mitäs sit? Tapahtuu. Laitetaan sinne vähän soijaa. Mennään kattoo, mitä meidän jälkiruolle kuuluu. Ei, mulla jäi ihan kesken. Well, it's not only your show. Hei, jälkiruolko voi hyvin. Ja näyttää hyvältä. Kattokaa. Pitäisikö laittaa pakkaseen? Ehkä se jäämettyis nopeampaa. Mun ruokailu jäämettyy, kun mä katson tota. Okei. Okay. Ilmeisesti mä vein nyt hetan kunnian, joten hetki. It's your moment to shine. Täällä on nyt soijat. Ja laitetaan... Mut mikä toi on? Mämmi? Tää on tämmös chili. Onko se niinku kiinalainen mämmi? Tosta sut kansalle. Älkää kansaloiko mua vielä, mun ura ei ois lähtenyt. Voiko jonkun uran känselöidä? Mutta on tämmönen chilitahna. Ennen kuin se lähtee käyntiin. Jep. Laitetaan vähän vettä. Joo. It's looking good. Niin, käykää katsoa mun ja Hetan... Herkkujen maistelu-video vuodelta... 2003. Mut hei, mun täytyy nyt olla täällä. Mä laitan sen tohon. Okei. Okei, sit laitetaan nuudelit tonne. Okei. Ja sekoita. Mukana. Laitetaan... Tuossa ei varmaan aika paljon suolaa, kun siinä on sitä soijaa, niin jos me laitetaan vaan yks näistä. Kalman käsi. Joo. Ihan aina tulla tänne, kun saa niin paljon kehua. Ei. Sä näytät kauniilta ja sulla on kauniit kädet. Sit nää.
Mitä toi on? Laitan valkosipuliöljyä. Okei, mä laitan meidän jälkiruuan pakkaseen. Addicted to you, take your medication. Tän annoksen juttu ilmeisesti, eli tää laittaa juustoa. Aa, okei, niinku tähän. Joo. Okei. Okay. Joo. Meillä on chili cheddaria, koska Jaakko otti vahingossa chili cheddaria. Tää on hyvä. Joo, kyllä se varmaan sopii. Blup. Niin, ja sitten se jotenkin sulaa vai? Joo. Toi oikeesti näyttää varmaan hyvältä, tai siis on hyvä, kun se sulaa. Niin. Musta tuntuu, että tää on just semmoista hyvää darraa ruokaa. Jep. Jep. Okei, se on varmaan valmista. Pitäisikö meidän maistaa? Joo. Haluat sä katsoa niinku puoliksi? Joo, sä voit ottaa vähän enemmän. Muistatko, kun sä teit Snapstoreihin niitä maisteluvideoita? Joo. Missä ne on? Kaikki kysyy multa joka päivä aina. Siis mun kaverit oikeesti kysyy multa, että voiko mä maistaa jotain juttuja. En mä tiedä, mä vaan en oo tehnyt niitä. No, missä mitään. Ehkä mun inspiraatio tulee takas. Jep, okei. Kuva mun kolttua. Okei, no, pöydetään tähän. Oletaan. Meidän annokset on valmiita. Joten, taste test. Aika tulista. Tosi tulista. Itse asiassa tosi tulista. Oh. Sitten koska siinä cheddarissa oli niinku... Niin. Mut jos tää ei ihan niin tulista, niin tää olisi superhyvää. Mm. Mitä on tosi joku hunchback? Mä päädyin taas johonkin pornoon. Honey, I don't think that's gonna be a problem. Sexy lady! Nam nam! Onks toi niinku valmis? Joo. Aa! Sen ei kuuluis näyttää tältä. I think it looks fine. Okei. Elikkä proteiini foodie. Cheers. Cheers. Okay. No. Maistuu siltä, että suklaata on sekoitettu raijuusta. Raijuusta, jep. Siltä se maistuu. Okei, okay, tää oli fail, mutta se oli meidän vika. Jep, koska meillä ei ollut sitä. Niin. Et mun mielestä me ei voisi niinku sillä reilusti voida arvostella nyt tätä. Niin. Mut kun se on ihan syötävää. I think it's growing on me. Mm. That's what he said. Kyllä mä voin kuvitella, että sitten kun tää olisi niinku yksi tahna. Niin. Mun mielestä oli oikeesti ihan sikävää toi nuudeli juttu. Mm. Toi raijuussa suklaa oli... It's... Mut se oli meidän vika. Se oli meidän vika. Mm. Mut nuudeli me voidaan suositella. Jos mä olisin vartioittava tubettaja, niin mä sanoisin tässä kohtaa, että jättäkää kommentteihin, mitä me pitää tehdä seuraavaksi, mut... Viimeksi tuli niin kommenttivyöry. Niin, niin. Niin mä haluan taas välttää sen, niin mä en kysy teiltä, äiti. Okei, okay, kiitos kun katsoitte. Moi moi. Heippa. Puss. Remember, always love you. Bye.